eventin perseestä. Ei nää oo perseestä, quick time eventit on mun mielestä ihan hauskoja. Mutta... kun mä oon niin surkea näissä. Wow. Alas. Asen ylös. Alas! Tuna menee läheltä. Se menee niin tiukoille koko ajan. Montakohan mä oon missannut? Ei vittu. Ylös. Alas. Ylös! Yes. Nää on vähän esimakua tosiaan näihin tämän pelin Matrixin täyteisiin kohtauksiin. Mene! Yes. Alas. Etene. Mene. Väistä. Vasen. Etene, mene. Se on semmoista napihakkaamista, ettei mitään järkeä. Alas. Ylös. Asen! Alas, ylös, alas. Ylös. Mitä vittua? Tää on vähän flipannut tää kamppi. Pidä kiipeä. Yes. Kämppä on vähän paskana. Tää näyttää ihan mun tältä. Alas. Oikee alas. Vasen! On se pikku kirjo, että täytyy väistää. Oho, sieltä tulee vähän isompaa tavaraa nyt jo. Alas, vasen. Vasen! Vittu! Mulla loppuu noi... Extra life. Toi oli sen verran iso, että... toi antoi tän ottaa uusiksi. Käppä tyhjillä. Mitä? Ilme oli eeppinen. Wow. Äkkiä. Mitä? Juokse. This terrifying story haunted me all night long. I had to see him, to talk to him. I had to find out what Agatha had told him. I wanted to look my brother in the eye and hear the truth. I'd never been to his apartment before, and it took me some time to find it. Mikähän näistä on? Lucas Kane. No, vittu hekalla. Ding dong. Ah,
Lucas? Lucas, open the door! Lucas! I could swear that I heard a scream coming from inside. The doorman said Lucas was at home, but he isn't opening. Lucas is in danger. I've got no other choice. Heti ekalla. Parvekkeelle. Lucas! Oh my god! Vedä se ylös! Tää ottaa sormille. Lucas on aika painava kaveri. Huh. Lucas, for God's sake! Have you lost your mind? What's come over you? The walls... The walls were blown away and... The wind, the tempest, I... Why did you do this, Lucas? Why? Somebody tried to kill me. For heaven's sake, Lucas! There's no one else here but you and I. You were all alone when I arrived. All alone, Lucas! What's happening to me, Marcus? I don't know what's happening! It'll be all right, Lucas. Kaikki on hyvin. Everything will be fine. No, he voi. I'm gonna help you. You'll see. No. Toi oli ihan mun mielestä tosi hyvä kohtaus. Tai siis toi... No tästä mä tykkään. Tääkin on ihan hyvä kohtaus. Vai täytyyks mennä olkkariin asti? Joo. Vastu. Sure took your time. I was in the shower. What do you got? I got nothing. Dead end. Impossible to ID the page marker found in the book from the restaurant. It's got a series of numeric codes written on it, but it just looks like a lot of numbers to me. I thought you might have some ideas. Paperi, joka I wasn't tired anyway, and I'm sure it'll make for good putos sieltä kirjan välistä. Okay, I'll send it now. If you get any brainstorms, give me a ring. I'll be here for a while. Tonight's gonna be a long one. Okay, talk to you later, Tyler. This music gets me in the mood. Käydään vähän plorottamassa sitten. Siitä sai vähän paremman fiiliksi. Ei nyt sen kymmenen. Joo. Okei, siitä ei saanut parempaa. Hei! Okei, täällä ei varmaan ole mitään enempää tehtävää. Joo, ei. I haven't had such a cold winter in ages. I hate winter. Everything is silent, motionless. As if everything was dead. Hope it doesn't last long. Huonoja lapsuusmuistoja. Safka.
tälläkään kovin täys jääkaappiolla. Mulle tulee hei puhelu, mä pistän hetkeksi poikki tästä ihan just takas. Alright, eli mä ehdin pari minsaa pelaan tässä, noi pari friendiä tulee tossa pihalla käväseen. Juttelemaan asioista. Ei oo kaapeissa. Täällä on vaan tommoista saatana kuivamuonaa ja jotain viikon vanhaa pizzaa ja tuoksukynttilöitä, romanttia. Täällä on kyllä oikeesti ihan törkeen siisti kämppä. Ja hyvää musaa soi. En kyllä vitussakaan laita pois sitä.